Kuusamon hiiritalossa oli parasta, nopea ja sujuva toimitus ja asiat sujuu niin kuin oli luvattu. Me hankittiin Kuusamon hiiritalolta tämä kotikontu. Me tykätään, että on tämmöinen avara ja valosa koti ja täällä on hyvä huoneilma. Malleja katsottiin ensin netistä. Kotikonnun pohjaratkaisu oli toimiva. Siitä sitten lähdettiin niin kuin työstämään ja tehtiin niitä pieniä muutoksia sitten. Ne oli hyvin kärsivällisiä ja joustavia kyllä, että välillä tuntuikin, että jaksaako ne meitä, kun taas tulee, että hei, tota pitää vähän muuttaa noin ja noin. Että oli jo lupakuvat tehty ja sitten me huomattiin, vielä alettiin katsoa, että ai niitä on ikkunat. Lupasivat tehdä muutokset ja oltiin kyllä tosi tyytyväisiä, että saatiin ne sitten läpi, että vaikka homma olisi jo pitänyt alkaa. Että todella hyvää asiakaspalvelua, että me saatiin just sitten semmoinen talo, kun haluttiin viime tipassa, vaikka oli näitä tämmöisiä, että hei, me ei huomattu tätä aikaisemmin. Haluttiin hirsitalo sen takia, koska toki tässä on tiettyjä etuja, nopea ja pystyttää, valmiit pinnat on sisällä ja ulkona heti, erittäin hyvä sisäilma. Hirrestä voi tulla mieleen se vanha ajan pyörähirsi, mutta nykyään hirsitalot on lamellihirsiä, tämmöisiä neliskanttisia ja minusta tosi tyylikkäitä ja linjakkaita. Mun mielestä hirsitalo sopii erityisen hyvin kaupunkiin. Myyjä oli ammattitaitoinen ja selkokielinen ja kertoi hyvin selkeästi eri vaihtoehdot ja oli helppo asioida. Ja kaikki mitä sovittiin myyntitilanteessa, niin toimi kyllä sitten niin kuin loppuun saakka. Olen sanonut, jos joku on kysynyt, että mikä talo ja näin, niin mä oon aina sanonut, että voin suositella 110, että niinku, miten voi toimia niin hyvin, ihan oikeasti alusta loppuun, että tuntuu, että suurimmat stressit on ollut niinku nyt, kun on pitänyt tehdä näitä loppuun. Et itse se rakennushomma niin ei ollut siis. Se meni hyvin. Niin.